peruspöhinä. Vesa vetää leediä tuolla takana, koska jonkun pitää aina niin kuin näissäkin pommikoneissa niin partioida tätä suurinta ja tärkeintä astelua. Kello on yli 12, niin täällä on otettu virvokkeet käyttöön ja tää ei tietystikään mikään punajuomien mainontaa, mutta se on hyvä, että pitää ne sitten tasapainosta huolta. Tästä olisi vielä reipas 5,5 tuntia ryskättävää ja ollaan matkalla kohti Ruukkana.